Jarkko Immonen jonkaa. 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 Peli on tällä hetkellä hiveltävää, katseltavaa, kun katselee. Liikkuminen on hienoa, niin kuin Graalunkin katsotaan nämä nuoret taitorit. Näittäkö minkä maalin kaveri iskee? Näittäkö minkä maalin kaveri iskee? Venäläispelaajat katsovat kentällä, että herra jestas, mitä siellä tapahtui? Yhdessä toivottavasti nuoruuden konstantti, mitä sieltä tulee? Sieltä tulee Mikael Granlund vielä kerran. Ei voi kukaan muu väittää muuta kuin, että on se sellainen maali. Iskee minkä maalin, eitäkö katsokaa, venäläispelaajat katsovat minkä maalin kaveri iskee, Otta iskee, sinne lätty kiinni, vielä kerran, on se sellainen, Granlund ottaa kiekon, ottaa lätyn mailan lavalle ja tekee MM-historian yhden hienoimmista maaleista. Taivas varjele, mitä sieltä tulee, sinne lätty kiinni, ei mitään muuta voi sanoa Mikael Granlund. 19-vuotias nuoruuden, ottaa, sinne lätty kiinni ja sen iskee.